Meillä olisi tässä tämmönen peuravasa. Tänään pannaan se kappaleiksi. Hiukan siinä on rasvaakin, mutta tää on oikein nätti, hyvät lihat tulee. Hyvä laukaus ollut ja katsotaan mitä tästä saadaan ajalliseksi. Mä tykkään leikata aina nämä riipussa nämä elukat pääsääntöisesti, niin hirvet ja peurat ja kauriit. Ja halutaan yleensä tai aina niin otetaan ensin lavat irti. Tuohon saa tehtyä tommosen kahvan ja sitten varotaan ettei te tuu tuohon ulkovileeseen viiltoa. Ja täältä lapaluun näkyy tämä lapaluun pää. Ja painetaan se täältä irti tuosta pyöräpaistin reunasta. Se pannaan tonne. Toiselle puolelle sama homma. Avataan täältä. Tehdään pieni reikä tonne, että saadaan sormet siitä. Täältä näkyy lapaluun kärki. Koko ajan painetaan alaspäin niin, että ulkofileeseen ei tuu naarmua. Ja täältä pyöräpaistin vierestä irti. Sitten irrotetaan rintalihakset. Ne on tässä peuran vasalla, ne on aika pienet, mutta toiselle puolelle sama homma. Täällä näkyy vähän tämmöstä sinne ei kuuluvaa, niin ne kannattaa tässä vaiheessa poistaa. Täältä lähtee. Rintalihakset. Täällä näkyy sisäfileet. Niitä varotaan tässä vaiheessa. Ja täällä menee ulkofileen reuna. Tässä on ulkofileet. Painetaan kupeet auki näin, molemmilta puolilta. Noita fileitten reunoja pitkin. Käännetään ne tuohon. Seuraavaksi irrotetaan sisäfileet. Sisäfile loppuu tänne ylös. Pyöräytetään täältä. Ja nostaa selkärangan sivustaa pitkin alas. Sitten täältä saa sormen tonne väliin. Hiukan avataan. Täältä. Varovasti. Ja sitten se loppu lähtee ihan tästä varovasti näin repäsemällä. Toiselle puolelle sama homma. Se sisäfileen koukku menee tänne. Pannaan se poikki. Luun sivua pitkin täältä. Naps. Täältä varovasti. Koko ajan kangotetaan alaspäin hiukan ja sitten se loppu lähtee täältä, kun tämä yläpää saa irti, niin lähtee nätisti. Sitten otetaan ulkofileet. Mä piirrän tämän reunan tästä. Sitten mä vaan tämän täältä poikki. Näin. Sitten tullaan alas. Veitti ihan pystysuorassa näitä luun sivua pitkin. Ja tämä kannattaa vetää tänne niskaan ihan loppuun asti. Tässä vaiheessa tästä voi ottaa tämmösen, tämä rasva on vähän semmonen kankio touhu, niin
Otetaan se pois. Ja täältä luun sivua pitkin avataan tähän kylkiluihin asti. Tässä vaiheessa kangotetaan täältä. Hiukan avitetaan. Ja täältä lähtee ulkofile tippumaan ihan itseksensä irti. Vähän avitetaan täältä. Nyt tulee ensimmäinen kylkiluu tuolta näkyviin. Nyt tulee ensimmäinen kylkiluu näkyviin. Hiukan tosta avita. Ja koko ajan hiukan avitetaan ja painetaan niinku alaspäin. Mutta se lähtee melkein itsestäänsä siitä. Näitä kylkiluita pitkin. Nyt ulkofile rupeaa loppumaan. Mutta varsinkin näin peurassa. Ja mä vedän sen tarkoituksella ihan tänne alas asti ja pistän sen täältä sitten poikki. Toiselle puolelle sama homma. Se on tosta pantu poikki, pannaan se näin. Taas luun sivua pitkin mennään alas asti. Tässä on neukahaarakkeet, että tohon kun se laukaus osuu, niin elukka kyllä tipahtaa, mutta varmuudella lähtee liikkeelle, kun saa hetken huilata. Tälle puolelle sama homma. Täältä tähän kylkiluihin asti. Tuolla näkyy ensimmäinen kylkilu. Sama homma kuin tuossa toisella puolella, mutta on käänteinen järjestys vaan. Koko ajan kangotetaan hiukan alaspäin. Nyt rupeaa tuo ulkofile loppumaan. Niin se pannaan tässä poikki. Ja sitten seuraavaksi mä irrotan niskasta lihat irti. Sun vasalla on aika pieni tämä niska, niin tähän jää niin sanotusti soppaluu sitten tuonne, kun mä irrotan tämän tähän malliin. Ja toiselle puolelle sama homma. Tähän jää tämä kaula tai niskaluu jää ja siihen jää lihaa jonkun verran. Niin tämä pannaan sahalla tästä 2 palaan ja siitä tulee erinomainen liemivärkki sitten siihen soppaan. Pannaan se 2 osaan, niin se mahtuu hyvin pussiin. Ja tosta. Sitten peuran
Peuran kyljissä ei kauheasti oo. Täälläkin näkyy, että on hiukan vattalaukusta tullut sattumia, mutta ne kannattaa ottaa talteen. Mä voisin tältä puolelta näyttää nyt 2 eri tyyliä. Tästä tehdään ripsejä ihan sahalla vain. Ne on aika hyviä. Tää putsutaan jauhelihavärkiksi. Ja tälle toiselle puolelle voitais tehdä niin, että irrotetaan se tosta ja vedetään tää reuna puhtaaksi. Mennään luun sivua pitkin selkärankaa päin ja tullaan takas. Seuraavalle luulle sama homma. Luun päältä tai tuosta alapuolelta mennään selkärankaan, käännetään, tullaan hetki matkaa takas ja käännetään tämä helma tähän päälle. Putsataan luun päältä, luun alta, rankaa pitkin, pyöräytetään, painetaan tuo sisäpuoli näkyviin ja luun päälle. Näin jatketaan alas asti. Se voi välillä poikkasta. Noin, nyt siihen jää pelkät kylkilut eikä siinä paljon sitä ylimääräistä lihaa ole. Tälle toiselle puolelle tästä tehdään, tää on puhdas puoli täältä sisältä, niin tehdään siitä semmonen rimpsurivi. Sahataan se tosta. Keskellä. Ja vierestä tulee vielä yksi. Nyt siinä ei oo kyllä enää kuin luita jäljellä, niin tämän saa pistää tosta kohtaa vaikka poikki. No. Nyt se laitettiin tämä takapää S-koukulla toisesta kintereistä roikkumaan vapaana vaan. Mä vedän tässä vaiheessa tämän takajalan poikki. Sitä ei siinä nyt sorkkaa enää tarvita. Ja sitten irrotetaan kintut toisista. Hiukan kangotetaan.
Ja varotaan, ettei kauheasti mennä sohimaan tonne paistiin. Vähän ylhäällä, mutta kyllä se nyt saa. Sieltä tulee näkyviin nivel. Pökätään sinne, sieltä toi jänne poikki. Koko ajan painetaan hiljaa alaspäin. Se lähtee sieltä ratkeamaan. Sitten täällä menee tämä raja, niin piirretään se auki. Ja kinkku tulee sieltä alas. Tämän näköisesti. Nyt siellä on suoliluu paikallaan. Se ei välttämättä haittaisi tuossa leikkauksessa, vaikka se olisi siellä paikallaan. Mutta tässä tapauksessa mä otan sen nyt sieltä pois. Sen pystyy leikata, että sitä ei välttämättä tarvi irrottaa. Tuosta koukataan hiukan. Ja tämä painetaan tosta. Tuolta piirretään taas tätä luun sivusta ja nyt tuolla näkyy se nivelen raja. Sieltä ja heti nivelen jälkeen taas tonne luuta vasta. Ja painetaan irti. Sitten aloitetaan etujaloista, eli lavoista. Aluksi otetaan vähän näitä vertymiä pois, ylimääräisiä rasvoja. Niitä ei tässä vasassa kamalasti olekaan, mutta ylimääräisesti aina näin päin pöydälle kun aloitetaan. Täältä putsataan rasvat pois. Täällä on pyöräpaisti ja täällä on lapapaisti. Täällä tuntuu sormeen harjasluu siitä lapaluusta. Putsataan tämä päällinen. Tämä voidaan kiertää ihan luuhun asti. Vedetään tämmönen apuviilot ja harjasluu tuntuu täällä sitä lavasta. Sen jälkeen käännetään näin päin. Tosta voidaan ottaa vielä vähän rasvaa pois. Tosta niin, että tää jänne jää tänne luuhun, että tulee puhdas potka. Ja otetaan toisen puolen potka irti. Sitten mennään toiselle puolelle ja taas täältä poikki, että jänteet jää tuohon luuhunkin. Niitä ei siellä tarvita. Kierretään tuonne ja täältä luuhun asti potkasta. Otetaan toi. Sitten pannaan. Nyt kävi muuten jeret. Taitetaan toi poikki. Ja täältä luun sivua pitkin. Toi voidaan laittaa tuolta poikki. Sitten pyöräytetään ympäri. Ja aloitetaan tästä näin. Sitten täältä lapaluun vierestä viilta. Ja putsataan lapaluun päällinen. Täällä on toi rustoosa, niin se on aika pehmusta, että se kannattaa ottaa varovasti. Sitten piirretään täältä. Ja nyt näkyy se harjasluun pää täällä. Niin täältä näin.
Tästä kannattaa hiukan avittaa. Ja nyt kun se on avattu se harjasluu, niin tämä lapaluu lähtee yleensä suhteellisen helposti ja ennen kaikkea puhtaasti irti. Ja nyt ei ole kuin yksi luu enää tuolla paikalla. Se lähtee näin. Ja täällä on tuo jänne, sitten jännen päältä pitkin, sitten alta. Saadaan se suoraan sieltä pois. Ja otetaan tämä luu irti. Nyt on luuton lapa tässä vaiheessa. Tämä riittää jopa alavärille tai minne nyt meneekään, mutta me otetaan tästä lapapaistit irti. Se menee näin. Näin. Ja täältä nyt voidaan putsata tämä. Tämmönen hyvä kastikepala. Sitten, siis tämä oli pyöräpaisti lavasta, niin sanottu pyöräpaisti. Ja sitten täältä tämä lapapaisti. Hiukan avitetaan. Tässä noin. Ja täältä voidaan ottaa tuo isompaa jännettä hiukan vielä pois. Tää on ihan puhdasta lihoa. Oikein hyvä kastikeliha. Voidaan ottaa karva ja mitä siinä on. Siinä on luuton lapa. Tämän seuraavan lavan ja tämän toisen lavan mä voisin näyttää hiukan semmosena nopeutettuna versiona tai nopeutettuna, mutta sillä lailla miten se menee. Kierretään tämä harjasluu. Käännetään näin päin. Potka. Toisen puolen potka. Puhdistetaan nämä helposti.
Siinä on etulapojen leikku. Sitten tässä on ne niskasta sahatut niin sanotut soppailuvärkit. Niille ei tarvitse tehdä sen ihmeellisempää. Ne on ihan patavalmiit siitä. Sitten otetaan. Tässä on se rintalihas, mikä irrotettiin sieltä aluksi. Niin tästä jänteet, ja jos siinä on jotain putsottavaa, niin ne pois. Sitten täältä pala kerrallaan. Tässä on rintalihas. Siinä on aika paljon tuota rasvaa. Sen saa ottaa kylmästi pois ja pyyhkiä nämä kaikki puhtaaksi. Vertymät ja jos siellä nyt jotain on, tässä on. Tässä on nyt kyljen pala sieltä, kun ruvettiin irrottamaan sisäfileitä. Siinäkin on ihan hyvää lihaa. Epäpuhtaudet vaan pois. Ylimääräiset rasvat. Tässä on nyt niska. Siellä on sisällä yleensä isompi tämmönen rasvajana. Se hyvin pois. Sitten täällä on tämä keltainen jänne. Tämä on se pois. Muuten se on ihan patavalmis. Toisen puolen niskalihas. Pieni pala tuota jännettä. Tässä on nyt se kylki, mikä irrotettiin luista kokonaan. Mutta peuralla tätä rasvaa on aika paljon. Ja se on joidenkin mielestä epämiellyttävää makusta ja se pitää pyrkiä ottaa hyvin pois. Tässä on toinen pala siitä. Menee kyllä purkkiin. Purkkilihaankin menee hyvin raaka-aineeksi. Sitten täällä on ne rimpsut. Siistitään vain ne. Siinä on koiran palat noista näistä. Voidaan laittaa keskeltä. Sitten on vuorossa sisäfileitten putsaus. Tässä kulkee niin sanottu surunauha. Mä tapaan ne ottaa täältä. Näin. Se tulee melkein
kerralla puhtaaksi. Siinä on toinen. Surunauha irti. Ne on siinä. Sitten ulkofilet. Pannaan näin päin tähän pöydälle. Se loppuu suurin piirtein tonne. Ja tuossa näkyy selvä raja. Mitä pitkin irrotetaan tämä puoli. Tonne on jäänyt tommonen ruston pää, niin otetaan se pois siitä. Voidaan laittaa tosta poikki. Täällä ei oo enää ulkofilettä, tää rupeaa olemaan jo niskaa. Yleensä jätän itse tämän reunan, vaikka se ei kuulu ulkofileeseen. Mutta tästä mä otan sen nyt pois. Tämä on niin sanottu entrecote. Noin. Sitten se käännetään toisinpäin. Ja otetaan sorvilla täältä tuota kalvoa myöten. Sitten varovasti. Siinä ei paljon veistä tarvi. Irrotetaan tää päärasva. Siihen jää toi hopea kalvoa. Ja mä pakastan aina sillä lailla, että tässä, jos menee pakkaseen, että tämä hopeakalvo on paikallaan. En koskaan vedä kalvottomaksi, koska toi kalvo suojaa tuolla pakkasessa tosi hyvin, kun vetää sen vakuumiin. Suojaa hyvin tätä filettä ja säilyy paremmin. Sitten rasvat tästä pois, jos haluaa. Ja niin kuin näkee, niin se ohenee tänne päähän aika paljon jo, että sinne niska päätyy. Eli tässä on nyt toinen. Ja toinen leikataan sillä tyylillä. Täällä näkyy taas tämä raja. Menee tässä. Veitsi pystysuoraan. Se voi painaa ihan pöytään asti. Ja irrotetaan tämä rasva. Tässä vaiheessa voidaan puhdistaa tuo päällinen. Ja tässä jätetään tämä nauha äsken irrotettiin siitä niin sanotusta tuosta entrekosta, niin toi vedetään poikki. Tämä on niinku jo niskaa. Ja jätetään tämä paikalle. Se kasvattaa hiukan tätä ulkofileen kokoa ja sit on mukavampi laittaa. Heitetään se ympäri. Täällä näkyy tuo keltainen yksi jänne.
varovasti auki. Vedetään irti. Tämä reuna täältä. Tää on kaikista vahvin tämä. Niin se on mukavampi ottaa tosta pois. Eli se jää tämmöiseksi. Sitten on kinkut vuorossa. Tässä vaiheessa kannattaa, kun se on vielä ehjä, putsata näistä päällisistä ne, mitkä siihen ei kuulu. Enimmät rasvat, se on helppo vuolla oikeastaan saa irti. Tässä vasassa nyt ei kauheasti oo. Nämä kaikki reunat. Suurin piirtein. Sitten se pannaan näin päin pöydälle ja aloitetaan poikkasemalla täältä toi jänne. Taas ennemmin poikki nämä jäntet, että ne jää tänne luuhun kiinni ja painetaan tänne pitemmäksi auki. Sitten irrotetaan tämän puolen potka ja taas jänne jäi tonne. Ja menee näin. Sitten me pannaan luu poikki. Ja potkat jää tänne roikkumaan. Tosta voidaan tuo jänne ottaa vielä pois. Potka irti. Tässä on sisäpaisti. Täällä on kulmapaisti. Täällä näkyy tämä luukärki. Ja tänne me tähdätään. Sisäpaistin puolelta veitsi luuta hipoin tänne kärkeen. Toinen viilto kulmapaistin puolelta, mutta tätä luun päältä. Alakautta. Nostetaan tämä luu pystyyn. Ja irrotetaan, mutta varovasti, että ei tule ylimääräisiä viiltoja noihin paistiin. Nyt meillä on luuton paisti. Palvari tykkäisi tästä jo, jos olisi kokonaisena ja luuttomana, mutta me leikataan tämä luuttomaksi nyt. Ja paistit irti toisistaan. Täällä on luun tämmönen klumppi, se irrotetaan. Ja kulmapaistista lähdetään. Täällä on paahtopaisti tässä päällä. Ja täällä on tämmönen kapea kohta. Pannaan se poikki. Sitten täältä hiukan kangotetaan. Niin kulmapaisti lähtee täältä tulemaan. Siinä on kulmapaisti. Tosta otetaan hiukan rasvaa. Tämä on semmonen
kolmiolihas, mikä ei ole niinku mikään paisti, mutta menee samaan kastiin kuin nämä lapapaistit, mitä irrotettiin etulavoista. Niin se menee siihen samaan porukkaan. Vaahtopaistin päältä puhdistetaan nämä ylimääräiset pois. Sitten vaahtopaistin hännästä täältä kiinni. Siinä on paahtopaisti. Se on periaatteessa valmis pihvi vaikka mikä vaan oikein mureaa ja hyvä. Täältä lähti tämä on niinku kolmiolihas. Siitä rasvat pois. Menee tänne samaan kasaan noitten lapapaistien kanssa. Ulkopaistin reuna on tossa. Siitä rasvat irti. Ja käännetään. Sitten putsataan tämä sisäpaistin päällinen täältä, että se on nätin näköinen. Sisäpaistin päällä on tämmönen ohkainen läppä. Se voidaan ottaa pois, se voidaan jättää paikalle. Tästä mä otan sen nyt pois. Sitten irrotetaan sisäpoisti. Se lähtee melkein itsestänsä irti tosta ulkopaistissa olevan pyöräpaisti on täällä, niin sen sivusta varovasti, ettei tule ylimääräisiä viiltoja. Sitten siistitään ja trimmataan se nätin näköiseksi. Siinä on sisäpaisti. Sitten paistissa on myös tämmönen isompi potka täällä. Me irrotetaan nyt ensin tämä pyöräpaisti. Sieltäkin löytyy tämmönen rako. Otetaan rasvat pois. Siinä on pyöräpaisti. Täällä on se potka. Menee tuohon jauhelihaverkkiin. Ulkopaistin sisäpuolelta täältä ylimääräiset rasvat. Täällä on paksu jänne täällä reunassa. Se kannattaa ainakin täältä päästä ottaa hiukan pois. Käännetään ympäri ja trimmataan. Siinä on ulkopaisti. Sitten leikataan toinen puoli. Leikataan tämä semmosena samalla lailla, vaikka ei se nyt ole. Putsataan rasvat tai isoimmat. Moni sanoo, että lehmässä on hiehossa, että paksu rasva. Mutta kyllä kun sen tällä lailla leikkaa, niin ei se rasva haittaa mitään. Ei häiritsevästi ole ainakaan.
jänne. Toisen puolen potka. Luu poikki. Potka tuolta irti. Sisäpaistin puolelta tähdättiin tänne päähän. Kulmapaistin päältä. Seuraava viilto. Tuonne jäi se klumppi. Täältä alapuolelta nostettiin tää luu pystyyn. Tässä vaiheessa voidaan putsata noin lihat tosta varovasti irti. Tämä puoli putsataan nyt sitten, irrotellaan noin käänteisessä järjestyksessä. Tai mä tykkään tehdä silloin. Ensin otetaan sisäpaisti ja tässä on nyt se läppä, mutta tässä mä jätän sen paikalleen, koska se voi ihan hyvin jättää siihen. Sitä ei tarvitse välttämättä irrottaa. Täältä pyöräpaistin vierestä irti. Ja sitten vain trimmataan toi paksumpi rasva tosta. Ei siinä nyt kauhean paksu ollut edes. Sisäpaisti. Sitten vedetään toi pyöräpaistin reuna täältä. Sitten irrotetaan pyöräpaisti. Potka siitä ulkopaistin päältä. Tämä reuna puhtaaksi. Rasvat tuolta ulkopaistin päältä. Sitten otetaan paahtopaistin täältä tai tuosta ulkopaistin reunasta ja sitten paahtopaisti putsataan toi päällinen. Otetaan paahtopaisti irti. Kulmapaistiin mennään. Putsataan toi reuna. Tämä luuklumppi. Se on valmis siihen. Täällä oli se kolmiolihas. Sitten on jäljellä enää ulkopaisti. Täällä oli se paksu jänne. Tykkään ottaa sen pois. Sen paksun pään sieltä. Sitten täältä ulkosyrjästä ylimääräiset rasvat. Ja se oli siinä. Noin. Tässä on nyt peuran vasa. Urosvasa leikattuna ja käydään läpi nämä. Paistista lähetään. Tässä on kulmapaistit. Molemmat. Tässä on sisäpaistit. Tämä on se, mistä on se tämä läppä poistettu. Mä tykkään itse jättää tämän läpän paikalle. Se suojaa sitä. Se ei haittaa siinä. Sitten on paahtopaistit. Täysin. Täällä ei ole yhtään jänteitä sisällä. Täällä päässä on pieni jänne. Sitten on ulkopaistit. Ja siinä on tämä pyöräpaisti tässä kulmassa kiinni. Tässä on toinen.
Sitten on ulkofileet. Tämä on se ihan puhdas. Ja näihin jätettiin se kalvo, kun pannaan pakkaseen. Jos pannaan pakkaseen, se suojaa hyvin. Täällä on tämä surunauha kiinni. Se ei haittaa siinä. Se kasvattaa sitä. Jos tekee vaikka pihviksi, niin se kasvattaa hiukan sitä filettä. Sisäfileet. Sitten oli etupäästä ne lapapaistit. Ihan hyvää suikale kastikelihaa. Sitten tässä oli niissä takapäästä olevat ne kolmiolihakset. Menee samaan kastiin näiden etupään kanssa. Sitten oli soppaluut, rimpsut ja jauhelihavärkki. Se on siinä.